Sairaalahoito sektion jälkeen jatkuu useimmiten 2-3 vuorokautta. Leikkauspäivä menee yleensä sängyssä lepäillen, mutta illan mittaan on mahdollista nousta jo seisomaan. Vuorokauden ajan vointiasi seurataan tarkemmin ja muun muassa verenpaineita mitataan säännöllisin väliajoin. Osastolle siirryttyäsi saat syödä halutessasi heti. Imetysasennon hakeminen voi alkuun olla haastavaa, mutta autamme sinua löytämään sopivan. Asennon vaihtaminen ja liikkuminen helpottuu päivä päivältä. Sopivia imetysasentoja alussa ovat esimerkiksi takanoja-asento tai kainaloimetys. Alussa, kun et vielä pysty nousemaan sängystä, huolehdimme vauvan hoidosta tai ohjaamme puolisoasi tai tukihenkilöäsi tekemään sen. Pyydä rohkeasti apua, olemme täällä teitä varten. Sektiolla synnyttämisen jälkeen laskimotukoksen riski on suurentunut, jonka vuoksi sairaalassa oloajan käytetään tukisukkia. Nopea liikkeelle lähteminen on paranemisen vuoksi tärkeää ja siihen kannustetaan. Lääkäri arvioi, kuulutko laskimotukoksen riskiryhmään ja määrää sinulle tarvittaessa pistettävän lääkityksen ensimmäisen 10 vuorokauden ajaksi. Viimeistään sektiota seuraavana aamuna sinut autetaan suihkuun ja virtsakatetri poistetaan. Liikkeellä oleminen helpottaa myös vatsan ilmakkuuteen, joka on usein yksi kivun syy. Alkuvaiheessa saat peruskipulääkkeitä säännöllisesti. On normaalia, että liikkuessa tunnet hieman kipua. Jos kipu on voimakasta, saat lisälääkitystä. Sängystä on hyvä nousta kyljen kautta välttäen suorien vatsalihasten käyttöä. Tarkkailemme haavan kuntoa päivittäin. Haavalla voi olla joko itsestään sulavat tai poistettavat ompeleet. Poistettavat ompeleet poistetaan yleensä 5-7 vuorokauden kuluttua neuvolan kotikäynnillä. Kotona on tärkeää seurata haavan kuntoa ja huolehtia hyvästä hygieniasta. Haava on hyvä suihkuttaa päivittäin ja kuivata taputellen puhtaaseen pyyhkeeseen. Ilmakylvyt tekevät hyvää haavan paranemiselle. Mikäli havaitset haavalla tulehduksen merkkejä, kuten punoitusta, kuumotusta, turvotusta tai sinulle nousee kuume tai et pärjää peruskipulääkkeillä, ole yhteydessä omaan neuvolaasi tai terveyskeskuksen päivystykseen. Arven hoidosta voit lukea lisää esimerkiksi kotihoito-ohjeistamme. Kotiin pääsette sektion jälkeen yleensä 2-3 vuorokauden kuluttua leikkauksista. Tässä vaiheessa pääset kohtalaisen hyvin liikkumaan ja sinun tulisi pärjätä peruskipulääkkeillä. Muistathan, että toipuminen jatkuu vielä hyvän aikaa. Vältäthän nostelua ja raskasta liikuntaa alkuun. Liikkumiskertoja ja tehoa liikuntaan voi lisätä kuukausien kuluessa vähitellen omaa kehoa kuunnellen. Vältä aluksi voimakkaita hyppyjä tai nopeita suunnanmuutoksia sisältäviä lajeja. Kipua voit hoitaa ibuprofeenilla ja parasetamolilla, joiden käyttöä voit vähentää vähitellen. Useimmat pääsevät kipulääkkeistä eroon noin parin viikon jälkeen. Jälkitarkastus tapahtuu yleensä omassa neuvolassasi. Jälkitarkastuksessa voit keskustella sopivan ehkäisymenetelmän valinnasta. Sektion jälkeen seuraavaa raskautta suositellaan aikaisintaan vuoden kuluttua, että haava saa parantua rauhassa.